tämä laulu kertoo kylähullusta miehestä, jota pääsi käärme puraisemaan. Ja tämä käärmeen myrkky oli niin voimakasta, että tämä kylänäijä aivan totaalisen sekaisin. Ja se yritti saunalla ja kaiken maailman erilaisilla metodeilla saada tätä myrkkyä pois kehästään. Mutta ainut, joka tehosi viimein, oli, että hän manasi käärmeen. Tämä on äijä. Sí, no.
Ei, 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 ei